Pojat. Aikoinen nainen. Mä tytöt! Haluatteko lisää? Jos te haluatte lisää, niin taputtakaa käsiin! Kiitos kamalasti. Onks teillä jotain toivomuskappaletta, mitä te olisitte haluaa? Nasty! ACDC! Nasty! Meneekö se ACDCtä? Steppi-asiaa vaan eri. Jukalla on taas asia. Kotelin soittimissa itse asiassa aika kiva, että rundi on päätynyt, niin ei tarvitse haistella miehen tuoksua enää viereisessä sänkyssä. Maailman vaarikas ihme, jolla on yhtään ihokarvaa leuan alapuolella. Naiset ja herrat, Jukka! Meillä on erittäin hyviä uutisia. Meidän basisti, joka on Kaivokselasta kotosi. Se on valittu eilen Vantaan Volvo Fan Clubin varapuheenjohtajaksi. Hyvät näytelmät!